Mitä on liikenteen jakamistalous ja mistä ajatuksista sen kehittäminen nousee? No, jakamistaloushan luo ja tarjoaa kuluttajille uusia vaihtoehtoja tuotteiden, kuten tässä tapauksessa vaikkapa auton omistamiselle. Eli sen sijaan, että omistetaan vaikkapa auto, niin keskiöön tulee ja mahdolliseksi tulee se, että kuluttaja-ihminen maksaa itse asiassa käytöstä tai halutusta lopputuloksesta sen omistajuuden sijaan. Ja tällainen liikenteen jakamistalous, se ilmenee uudenlaisina liikkumispalveluina, joita on esimerkiksi vaikkapa kaupunkipyörät, yhteiskäyttöautot, autojen ja parkkipaikkojen vertaisvuokraus, uudet taksityyppiset palvelut, joissa kyytejä voidaan myös jakaa eri asiakkaiden kesken, kimppakyydit ja sekä myös tällaiset erilaisia liikkumismuotoja yhdistelevät yhdistelypalvelut. No, mistä sitten tämä ajatus liikkumisen jakamistaloudesta kumpuaa? No, ensinnäkin kustannuspuolesta. Eli liikkuminenhan on kohtuullisen kallista vielä kuluttajille ja kotitalouksille. Asumisen ja ruoan jälkeen liikkuminen aiheuttaa 10-20% kotitalouksien kuluista. Ja esimerkkinä mainittakoon, että keskimäärin vaikkapa yhdestä henkilöautosta koutuu kuluja vuodessa keskimäärin 5000-8000 euroa, kun huomioidaan myös arvonalenema tässä kyseisessä ajoneuvossa. No, toinen liikkumisen jakamistaloutta edistävä ajuri on se, että digitaaliset teknologiat on kehittyneet ja kypsyneet siihen pisteeseen, että se mahdollistaa tällaisten helppokäyttöisten liikkumispalveluiden mahdollistamiseen. No, sitten toki ajatus liikkumisen jakamistaloudesta liittyy myös ympäristön näkökulmiin. Eli esimerkiksi Suomessa liikenne aiheuttaa noin 1/5 kasvihuonekaasupäästöistä. Ja siitä edelleen 90% on peräisin tieliikenteestä. Ja siitä edelleen yli 1/2 on peräisin henkilöautoilusta. Toisaalta samalla tiedetään, että henkilöautoja, joihin liikkumisemme pitkälti vielä nykyään perustuu, on isossa mittakaavassa aika tehotonta. Niihin käytetään paljon rahaa, mutta ne seisoo eri arvioista riippuen käyttämättöminä 90-95% ajasta. Voidaan ajatella, että meidän liikennejärjestelmässä on vielä paljon rakenteellista hukkaa. Ja silloin, kun autoja käytetään, niin kyydissä on keskimäärin 1,6 henkeä kerrallaan. Eli siellä on paljon tällaista hukkakapasiteettia. Mitä tarkoitetaan digitalisaatiolla ja avoimella datalla liikenteen jakamistalouden kehittymisessä? Kuluttajan näkökulmasta se tarkoittaa enemmän ja enemmän sitä, että erilaiset liikkumisen jaetut palvelut on helposti saatavilla, tilattavissa ja maksettavissa älypuhelimien ja alustojen kautta helpommin kuin koskaan aikaisemmin. Kun nämä liikenteen jakamistalouden digitaaliset työkalut ja alustat on riittävän kypsiä, kehittyneitä ja sitä kautta helppokäyttöisiä ja laadukkaita, niin ne myös mahdollistaa luottamussuhteiden synnyttämisen myös toisille tuntemattomien käyttäjien kesken. Eli se mahdollistaa turvallista ja tehokasta jakamista näissä liikkumisen palveluissa ja niitä varten tarvittavissa resursseissa. Olipa sitten kyse yksityisistä palveluista, eli vaikkapa autojen vertaisvuokrauksesta käyttäjien kesken, tai sitten kaupallisista palveluista, kuten yhteiskäyttöautoista, tai vaikkapa julkisesti tuotetuista palveluista, kuten kaupunkipyöristä. Ja tällainen digitaalisen luottamuksen uusi aikakausi luo vahvan kysyntä- ja tarjontapohjan tälle liikenteen jakamistaloudelle. Suomihan on tässä liikkumisen digitalisaatiossa ja avoimessa datassa yksi maailman edelläkävijämaista. Vuonna 2018 voimaan astunut liikennepalvelulaki velvoittaa erilaisia liikkumisen palveluiden tarjoajia itse asiassa avaamaan kyseistä liikkumispalvelua koskevat olennaiset tiedot, esimerkiksi aikataulu- ja reittitiedot, sellaisten avoimien rajapintojen kautta myös muille palveluiden tuottajille. Samalla näiden liikkumispalvelujen tarjoajien ja yhdistelmäpalveluiden tarjoajien on avattava pääsy lippu- ja maksujärjestelmien myyntirajapintoihin. Miten ihmisten liikkumistapoja odotetaan muuttuva lähitulevaisuudessa ja miten liikkumisen jakamistalous liittyy siihen?
liikenteen jakamistaloudella on nimenomaan potentiaali kuluttajan näkökulmasta säästää aikaa ja rahaa, vähentää negatiivisia ympäristövaikutuksia sekä toisaalta parantaa yhteisöllisyyttäkin. Yksi esimerkki on yhteiskäyttöautot ja niiden yleistyminen. Ja tällä hetkellä eniten yhteiskäyttöautoja on Euroopassa. Nyt jo 5,8 miljoonaa ja arvion mukaan lähes 16 miljoonaa vuonna 2020. Yhteiskäyttöautollahan tarkoitetaan autoa, josta asiakas maksaa käytön mukaan sovitun minuutti, tunti tai päivähinnalla ja jota eri käyttäjät voivat käyttää. Tällaiset yhteiskäyttöautot jaotellaan tyypillisesti sen mukaan, palautetaanko auto noutopisteeseensä. No toisaalta puhutaan tällaisista vapaasti kelluvista autoista, jotka voi myös palauttaa eri paikkaan kuin noudettaessa. Edelleen voidaan puhua yhteiskäyttöautoista, joita mahdollistaa kuluttajien välinen vertaisvuokraus. Niin auton vuokraajana kuin käyttäjänäkin on tavallinen kuluttaja. Toinen esimerkki liikenteen jakamistaloudesta, ehkä hieman harvinaisempi vielä, on parkkipaikkojen vertaisvuokraus. Niitäkin voidaan vuokrata jatkossa entistä jouhevammin muille silloin, kun niitä ei itse käytetä. No edelleen yksi esimerkki on kyytien jakaminen ja kimppakyydit. Sitä tapahtuu jo nyt jonkun verran Suomessa esimerkiksi Facebook-ryhmien kautta, mutta viralliset systemaattiset palvelut eivät ole vielä lyöneet Suomessa itseään läpi. Euroopan tasolla suuri esimerkki on kuitenkin BlaBlaCar, jolla on jo yli 60 miljoonaa käyttäjää yli 20 eri maassa. Yksi esimerkki liikenteen jakamistalouden yleistymisestä on pyöräily ja erityisesti kaupunkipyörät. Kaupunkipyöräjärjestelmät tulee leviämään suurten kaupunkien lisäksi myös keskisuuriin kaupunkeihin Suomessa. Ja kaiken lisäksi vielä näiden tullaan näkemään entistä enemmän tällaisia erilaisten liikkumispalveluiden yhdistelypalveluita, jotka mahdollistaa vaikkapa joukkoliikenteen, taksien ja vuokra-autojen saatavuuden kiinteällä kuukausimaksulla. Entä voiko auton omistuksesta päästä eroon ja mikä sitä estää ja mahdollistaa? Hyvin pitkälti liikkuminen ja liikennejärjestelmä perustuu vielä yksityisautoiluun. Muutos voi kuitenkin tapahtua yllättävänkin nopeasti, kun sitä mahdollistavat teknologiat ja palvelut yleistyy. Ja tämän tyyppistä kehitystä on erityisesti havaittavissa maailman suurilla kaupunkialueilla. Kyselyiden mukaan jo nyt uudet sukupolvet tai nuoremmat sukupolvet, eli 18-35-vuotiaat autonomistajat, heistä yli 40% olisivat valmiita harkitsemaan autonomistamisesta luopumista, jos autoilun kustannukset entisestään nousee ja uusia vaihtoehtoja tulee tilalle. Ravistelevempien arvioiden mukaan yksityisomistettujen autojen käyttö liikkumisessa voisi hävitä jo niinkin nopeasti, isolta osin siis, kuin 10-15 vuoden kuluessa. Tämä tarkoittaa alalla iso muutos siitä, että autoja omistetaan, tai ne itse asiassa omistetaan valmistajien toimesta. Ja koko alalla tapahtuu iso muutos tällaisesta tuotanto- ja tuotelähtöisestä liiketoiminnasta asiakaslähtöiseen tieto- ja palvelutalouteen. Siinä vaiheessa, kun korkeimman luokan itseohjautuvat autot hyväksytään liikennekäyttöön, niin se mahdollistaa tällaista liikkumisen laajamittaista palveluistumista, joka itse asiassa perustuu siihen, että pienempää ajoneuvokantaa käytetään eri kuluttajien asiakkaiden välillä yhdessä, kiitos näiden uusien teknologioiden. No mitä tällainen muutos voisi sitten kustannusmielessä tarkoittaa? Yhdysvaltalaisen systeemisen arvion mukaan amerikkalainen perhe voisi säästää tämän murroksen myötä jopa $5,600 vuodessa, mikä vertautuu 10% palkan korotukseen. Ja tällainen palvelulähtöisyys mahdollistaa jopa 40 kertaan halvemman kuljetun kilometrin verrattuna uuden auton ostoon ja jopa 2-4 kertaan edullisemman kuljetun kilometrin olemassa olevan omistusauton käyttöön verrattuna. Mutta tässä siis oletetaan, että meillä teknologian kehityksen myötä pystytään siirtymään järjestelmään, joka perustuu itseohjautuviin, jaettuihin ja sähkökauttaisiin kulkuneuvoihin. Mikä tätä siirtymää estää? Se on toki se, että meillä on hyvin paljon kulttuurissa vielä läsnä se, että
haluamme ja meidän myös tarvitsee erityisesti vaikkapa Suomessa omistaa auto. Ja meidän tottumukset on juurtuneet sen ympärille. Näiden uusien palveluiden käyttö, vaikkakin niitä tulee pikkuhiljaa, käyttöönotto edellyttää vaivannäköä ja perehtymistä, ja usein ne voivat tuntua myös kalliilta, vaikka toisaalta ei välttämättä tarkasti tiedosteta sen oman auton käyttökustannuksia. No miten tämä liikenteen jakamistalouden kehittyminen vaikuttaa autoteollisuuteen? No lyhyesti virsi kaunis. Arvioidaan, että autoteollisuudessa ansaintamalli on siirtymässä jollain aikavälillä pois autojen valmistamisesta ja myymisestä liikkumispalveluiden tarjoamiseen. Jollain tähtäimellä auton valmistavat tulee siis omistamaan näitä autoja, operoimaan niitä ja huoltamaan niitä koko elinkaarensa ajan. Eli itse asiassa asiakas maksaa kuljetuista kilometreistä, taitetusta matkasta sen autonomistamisen sijaan. Ja yksi hyvä esimerkki tästä on jo se, että esimerkiksi japanilainen Toyota on tehnyt ison sijoituksen suomalaiseen Maas Globaliin, jonka aiemmin mainittu WIM-palvelu tarjoaa tällaista erilaisten liikkumisratkaisujen yhdistelmäpalvelu kiinteällä kuukausimaksulla. No miten kaupunkisuunnittelu pitäisi muuttua jatkossa, jotta liikenteen jakamistalous edistyisi? No ensinnäkin kaupungissa tulisi ottaa lähtökohdaksi se, miten ihmiset liikkuvat mahdollisimman sujuvasti paikasta toiseen sen sijaan, että mietitään autojen mahdollisimman sujuvaa liikkumista paikasta toiseen. Kaupunkisuunnittelu voidaan myös mahdollistaa tällaiset liikkumisen multimodaaliset matkaketjut, eli erilaisten liikkumismuotojen yhdistely helposti. Sitä voidaan tehdä kaupunkisuunnittelukeinoin muun muassa kytkemällä niin sanotut ensimmäisen ja viimeisen kilometrin liikkumispalvelut joukkoliikenteen solmukohtiin ja niiltä pois. Tällaisia ensimmäisen ja viimeisen kilometrin liikkumispalveluja voivat olla esimerkiksi uudet taksityyppiset palvelut, yhteiskäyttöautot tai pyörät, esimerkiksi kaupunkipyörät. Jos katsotaan pidemmälle, niin siirtymä esimerkiksi laajamittaiseen jaettujen taksien tai kutsuohjattujen bussien käyttöön edellyttää kaupunkisuunnittelulta sitä, että kyytiin ottamiselle ja kyydistä pudottamiselle osoitetaan riittävästi alueita erityisesti juna-asemilla, kouluissa ja muun muassa suurien työnantajan toimipisteillä. Keskeistä on myös kaupunkisuunnittelulla varmistaa se, että liikenteen jakamistalouden ratkaisut ulotetaan tasavertaisesti saataville kaikille alueille. Sitten jos ajatellaan vaikkapa yhteiskäyttöautoilua, niin sitä voidaan edistää kaavoittamalla niille parkkipaikkoja esimerkiksi taloyhtiöihin. Siinä tapauksessa rakennuttaja-asukkaat säästää kustannuksia, koska näin voidaan vähentää kalliiden kaavoituksessa määrättyjen autopaikkojen rakentamista. Kun rakennetaan yksi yhteiskäyttöautopaikka, niin sillä hyvitetään tavanomaisesti 5 autopaikan rakentaminen. Täytyy kuitenkin muistaa näissä liikkumisen palveluissa, että nämä uudet liikkumisen palvelut vai vaikkapa kutsupohjaiset kyytijakoon perustuvat taksit ei saisi liikaa kilpailla perinteisen joukkoliikenteen kanssa, vaan ne pitää muun muassa kaupunkisuunnittelukeinoin rakentaa täydentäväksi osaksi joukkoliikennettä. No miten liikenteen jakamistalous muuttaa tilankäytön tarpeita? Erityisesti maailman suurkaupungeissa ollaan jo isojen haasteiden keskellä, koska infrastruktuuri ei yksinkertaisesti kestä liikenteen kasvua enempään. Sille ei ole myöskään tilaa. Arvioiden mukaan siis jopa 1/2 kaupunkialueiden maalasta on nykyisin varattu liikkumiselle, eli lähinnä teille ja parkkipaikoille. Mutta kuitenkin kun siirtymä liikkumisessa jaettuihin resursseihin ja liikkumisen jakamistalouteen yleistyy, niin se muuttaa tilankäytön tarpeita kaupungissa monin tavoin. Silloin näköpiirissä on siis tilanne, jossa pienemmällä määrällä kulkuneuvoja kuljetaan enemmän matkoja. Se on mahdollista, kun niitä resursseja jaetaan. Tällaisen muutoksen myötä merkittävä määrä parkkipaikkatilaa ja kaistatilaa vapautuu mielekkäämpään käyttöön kaupungeissa. Tämä arvokas tila vapautuu esimerkiksi pyöräparkeille tai pyöräkaistoille, terasseille, puistoalueille. Mielikuvitus vaan on rajana, olipa kyse vaikkapa taloyhtiöiden älykonteista tai
lähiruokaa tarjoavista kasvihuoneista. Mutta kaiken kaikkiaan liikenteen jakamistaloudella nähdään positiivinen vaikutus asuinympäristöön ja kaupunkien tilankäytön viihtyvyyden parantamiseen. Pikkuhiljaa kaupunkirakenteet, aluerakenteet muuttuu muotoon, jossa tällaisilla liikkumisen keskuksilla eli hubeilla on entistä suurempi merkitys. Ja näissä hubeissa tällaiset jaettuihin liikkumisen resursseihin pohjautuvat erilaiset palvelut yhdistyvät. No entä miten tavaroiden kuljettaminen voi muuttua tulevaisuudessa jakamistalouden suuntaan? No myös logistiikkakentän toimijoiden on siirryttävä kuljetus- ja varastokapasiteetin tehokkaampaan jakamiseen muiden toimien kesken ennen kuin uudet startupit, yritykset tulee mullistamaan alojen pelisäännöt. Käytännössä se voi tarkoittaa sitä, että esimerkiksi varastotilaa jaetaan yhtä joustavasti kuin vaikkapa Airbnbssä tiloja ja huoneita ja majoituskapasiteettia. No toisaalta kuljetuskapasiteettia voidaan jakaa jopa kilpailijan kesken, kun hyödynnetään digitaalisia alustoja. Näin voidaan maksimoida kuljetuskapasiteetin hyötykäyttö tai käyttöasteet ja täyttöasteet sekä mahdollistaa yhdessä vahvemmat toimitusketjut. No toisaalta tavaroiden ja kuljetusten jakamistaloudessa voidaan hyödyntää myös tilapäistä työvoimaa ja tehdä näin sitä logistiikkaketjusta vahvempi. Esimerkiksi yhdysvaltainen startup nimeltä Postmates ja TaskRabbit, ne yhdistää erilaiset kuljetustarpeet yksityishenkilöihin, jotka on valmiita toimittamaan niitä lähetyksiä. Eli voidaan hyödyntää tällaista tilapäistä työvoimaa, jotka on valmiita hoitamaan tiettyjä palasia logistiikkaketjusta. Myös Suomessa vastaavan tyyppistä tavaroiden kimppakyytiä kehittää Piggyback-niminen palvelu.